Vierasjoukkueen maalisuulla siis Lassi Yrjölä, 84-38 oli Yrjölän torjuntaprosentti tuossa uran ensimmäisessä liigaottelussa. JYPin maalisuulla Tuomas Tarkki, hänen torjuntaprosenttinsa tällä kaudella liigassa 90,57 ja vähän päälle 3 maalia keskimäärin mennyt omiin. Näppilä hukkaa siinä kiekon, mutta Kukkonen tulee paikkaamaan sitten. Rautiainen pelaa laitaan ja tämä teletappiosasto on nyt siinä hämmentämässä ja heidän henkivartijansa Tyrväinen yrittää murjoa kiekkoa maaliin. Sitten paha kiekon menetys Hubatsekilta ja melkoisen torjunnan esittää siinä kyllä Tuomas Tarkki. Rautiainen, jolla maalitili on vielä avaamatta, 6 syöttöpistettä tällä kaudella, pääsee kyllä erinomaiselta paikalta maalintekoa yrittämään, mutta Jarkko Näppilä sitä hakemaan. Näppilä viime vuoden Ilves kapteeni, nyt se on Sami Sandelin rinnassa. Ypillä hyökkäyspää, kiekon riisto, Perinin laukaus, Pilman on paikassa ja Pilman lyö kiekon häkkiin. Sieltä se tulee, se Pilmanin 100. maali JYPin paidassa, kun vajaat 7 minuuttia on ensimmäistä erää pelattuna, 6.49, jos ihan tarkkoja ollaan. Erik Perinin reboundista Tuomas Pilman viimeistelee. Se on Pilmanin ensimmäinen maali ja ensimmäinen tehopiste tällä kaudella. Pilman tavoittelee maalin takaa Perriniä, mutta ei mene perille. Kiekko pysyy kuitenkin hyökkäysalueella. Mäenpää. Ja sitten Hubatsek on vaikeuksissa Laakson kanssa, mutta edelleen pysyy kiekko JYPin hallussa ja siinä on tyhjä rysä. Ja saman tien Pilman iskee sitten JYP-maalin numero 101, kun kerran vauhtiin pääsi. Aika paljon on siitä käyty keskustelua, minkä takia ilta toisensa jälkeen Tuomas Pilman saa ykkösylivoimassa pelata. Tässä tulee nyt esimerkkiä ja vastausta siihen kysymykseen. Rautiainen pelaa viivaan, siellä on Näppilä. Takaisin Rautiaiselle. Ja siinä on Tyrväisen ohjaus, mutta se menee yli maalin. Teletapit ja iso Antti tässä ylivoiman ketjuna. Rautiainen laukoo ja sitten tulee seuraava yritys, mutta jälleen Tarkki torjuu ja pystyy tekemään pelikatkon. Ässät mennyt 1-0 johtoon, Eero Elon maalilla Sporttia vastaan. Pilman myllertää kulmauksessa, kiekko viivaan, Kemiläisen laukaus pysähtyy kuitenkin matkallaan kenttäpelaajiin. Ja sitten on kiekko jo maalissa. Siinä Lassi Yrjölä istahtaa, kun kiekko pyörii maalin edustalla ja saman tien läheltä ylös ja kiekko häkkiin. Kapteeni Perriin taitaa olla maalin tekijä, jos näin on, niin se on Perriinin kauden ensimmäinen maali. Perriinin alkukausi on ollut varsinkin liigapelien osalta vähän tahmean sorttinen. Vielä vajaa minuuttiin mennään 4-3 vastaan Perriin. Tuppurainen, Kemiläinen pääsee tinttaamaan ja nyt on kyllä huikea torjunta Järvenpäältä siinä tilanteessa. Erittäin hyvä patja torjunta, samanlaista kuviota haetaanko uudestaan. Kemiläinen, Mäenpää. Mäenpää laukoo ja laukoo kiekon maaliin. Se on 4-0. Se on tuopin korkuinen. Vähän tuopista riippuen kuti sinne tolpan juureen. Taitaa olla niin, että siinä jopa hieman välimaa peittää Järvenpään näkyvyyttä kiekkoon, kun Mäenpää tulittaa Perriin. Perriinin laukaus on helppo pala Järvenpäälle, kun se keskialueelta tuli Mäkinen. Mäkisen puolenvaihto. Uudelleen Mäkinen menettää vaarallisesti Tuppuraiselle. Tuppuraisen laukaus. Järvenpää torjuu. Ja Järvenpää myöskin loukkaa siinä nyt sitten itseään, kun Tuppurainen tulittaa ylös tuonne jonnekin olkapään seutuville. Kiekko tuli, vai tuliko sitten maskiin? Järventie, hänellä pitkä vaihto alla. Salmela hyökkäys alueelle sisään, mutta Lahti häiritsee. Ja näin Mäenpää nappaa lopulta kiekon, menettää sen kuitenkin vaarallisesti oman maalin edustalla. Tarkki tekee pelikatkon. Pelikans johtaa Lahdessa Saipaa vastaan 2-1. Riekkinen sitten Perriin kiekossa. Hubatsekin laukaus. Ei mene maalille asti, mutta Mäkinen on vaikeuksissa. Perriin vääntää hänet nurin. Hubatsek, Perriin ajaa maalille. Perriiniä koukitaan ja taas tulee rangaistus. Kiekko pomppii ja pomppii lopulta sinne Järvenpään suojuksiin. Ilves pyörittää. Maalin takana on
Riekkinen uudelleen. Rautiainen olisi vapaana. Rautiainen ahtaaseen paikkaan, pelaa kiekkoa, hierii vaan pyörimään. Ja siellä on kiekko myöskin maalissa. Aleksi Mustanen on se pelaaja, joka käy kiekon lyömässä häkkiin ja Ilveksen kavennuksen. 51 sekuntia ehtii ainoastaan tuo Lahden rangaistus kulua, kun Mustonen hiipii paikalle. Hietanen siinä myöskin tilanteessa mukana, näin Ilves saa kuviensa kuntoon. Vielä 1,5 minuuttia ylivoimaa jäljellä. Rautiainen puolen vaihto ja sitten lähtee Kukkosen pommi ja Tarkki torjuu. Ja sitten maalin edessä rusikoidaan Riekkistä ja rusikoidaan vähän ties ketä. Siellä Lahti vääntää Rautiaisen kenttään ja sitten menee Tyrväinen pienempäänsä puolustamaan. Eli onko sieltä sitten penkiltä huudeltu rumia sanoja ja siitä syystä joukkueen rangaistus 2 minuuttia. Alavuuden mies Tuomas Tuokkola ohojalaisia kirouksia ehkä lausunut tai jotain muuta. 5-3 vastaan täydet 2 minuuttia ja kyllä nämä turhanen herkkänahkais. No niin, siinä nyt sitten Tuppurainen iskee 5-1. 4.31 jää pelattavaksi ja tämä homma ratkeaa lopullisesti tähän. Tuppurainen pelaa taaksepäin Mäenpäälle. Sitten Mäenpään syöttö menee ties minne. Ja Mäenpää myöskin loukkaantuu tilanteessa, kun törmäilee siinä Mäkisen kanssa. Ei kyllä näyttänyt mitenkään pahalta tuo tilanne, mutta saman tien pukusuojan puolelle tuskaisen näköisenä. Ja niin siinä vain kuulkaapas käy, että toinen jalka ei ota alle. Kiekko vielä viivaan, Kaltema heittää sen päätyyn ja näin homma on pohkeessa. Ilveksen lähes 8 vuoden kirous Hippoksella jatkuu edelleen. Se viimeisin voitto siis 28. marraskuuta armon vuonna 2000.